Tervetuloa kuuntelemaan diplomityöesitystäni. Työn aihe on rakennussuojelupäätöksen vaikutus kerrostaloasuntojen hintoihin. Minä olen Juha Pasma. Diplomityö liittyy Aalto-yliopiston opintoihin kiinteistötalouden maisterin koulutusohjelmassa. Valvoja ja ohjaajana toimii apulaisprofessori Oskari Harjunen. Tutkimuskysymykset seuraavaksi. Tutkimusaihe valikoitui omasta mielenkiinnostani rakennussuojelun hintavaikutukseen. Olen havainnut aiemmalla kaavoittajan urallani, että aihealueeseen liittyvä tutkimus on melko niukkaa. Ja koska kaavoittaja täytyy kaavaselostuksessa kirjoittaa kaavan vaikutuksista, niin olisi hyvä tietää sitten, millä tavalla tämä rakennussuojelu voi vaikuttaa asuntojen hintoihin. Tätä olen monesti pohtinut. Sen myötä tutkimuskysymykset asettuivat seuraavasti. Miten rakennussuojelupäätös vaikuttaa suojelussa asuntokerrostalossa sijaitsevien asuntojen velattomiin kauppahintoihin? Millainen on suojelupäätöksen ajallinen vaikutus, eli alkaako suojelupäätöksestä johtuva hintavaikutus jo ennen suojelupäätöstä vai sen jälkeen, ja kuinka pitkään se mahdollisesti kestää? Tutkimusmetodiksi valikoitui dynaaminen DID-asetelma, koska se mahdollistaa kausaalipäättelyn. Tämän tutkimuksen tapauksessa asetelmalla voidaan tutkia juurikin sitä, kuinka rakennussuojelupäätös vaikuttaa asuntojen kauppahintoihin. Tarkemmin sanoen verrataan keskenään, mikä oli asuntojen hinta ennen ja jälkeen suojelupäätöksen. Lopputuloksena saadaan otannan estimaatti siitä, kuinka suojelupäätös on vaikuttanut populaation parametreihin. Toisin sanoen, otannan estimaattien avulla voidaan arvioida, kuinka suojelupäätös vaikuttaa koko populaation tasolla. Estimaattien robustisuus arvioitiin Rodmanin ja YM Wide Cluster Bootstrap -ohjelmapaketilla käyttäen WEBin 2013 6 pisteen jakaumaa. Syynä VPC-estimointiin on aineiston vähäisten klusterien määrä. Siinä on vain 6 klusteria. Huomion vuoksi käytetty teoria olettaa, että keskivirhe ei ole VPC:n yhteydessä luotettava estimaatti, joten estimaatin käytetään 95% luottamusväliä ja p-arvoja. Käytetyt tilastolliset mallit esitetään tällä sivulla selitettynä mustilla laatikoilla. Tarkemmin asiasta kerrotaan itse diplomityössä. Dynaamista DIT:tä käytetään ajallisen vaikutuksen tutkimisen jaksoittain. Yksi jakso ilmaisee yhtä vuotta, eli estimaatit tunnistavat, kuinka suojelupäätös on vaikuttanut asuntojen hintoihin vuosikohtaisesti aikajanalle esitettynä. Jaksoja oli 4 ennen ja jälkeen päätöksen. Referenssijakso T1 pitää hylätä kollinearisuuden välttämiseksi. 2x2 DID:llä sen sijaan voidaan hyödyntää koko tutkimusaineistoa, jolloin estimaattien tilastollinen merkittävyys kasvaa. On vain 2 jaksoa, joille tutkimusaineisto kertyy, ennen ja jälkeen. Dynaamisissa malleissa aineisto jakautuu jaksokohtaisesti, jolloin estimaattien tilastollinen merkittävyys jää heikommaksi kuin 2x2 DID-asetelmassa. Tutkimusdatana käytettiin Kiinteistönvälitysalan keskusliiton hintaseurantapalvelun asuntojen kauppahintatietoa vuosilta 2003–2021. Tämän lisäksi haettiin rakennuksia koskevat suojelupäätökset Helsingin kaupungin avoimen rajapinnan kautta. Tämä suojelutieto yhdistettiin osoitteen perusteella asuntojen kauppahintatietojen tietokantaan. Sen jälkeen eri postinumeroalueiden kauppahintadata kasattiin estimointia varten, eli juuri tätä dynaamista niin sanottua stakkeroitua DID-tasaa varten. Aineiston kohdattamissa käytettiin suojelupäätöstä, eli suojelupäätöksen aikaa. Huomiona se, että asuntokauppaotanta oli melko pieni. Käsittelyryhmään saatiin 921 asuntoa ja kontrolliryhmään 3410. Kerrostalo oli 50 eri yhdessä osoitteessa ja kerrostalo oli 339. Ja ohessa kartalla esitettynä, missä nämä tutkimusalueet sitten sijaitsivat. Eli Munkki, Vuori, Maunula, Vuosaari, Laajasalo ja Pihlajamäki. Tutkimuslöydökset ovat seuraavia.
2 kertaa 2 DID-estimaatio antoi tarkan nollatuloksen. Suojelun vaikutuksesta kertova PDD-estimaatti on 0,2% ja sen keskivirhe on pieni 0,9%. Tulokset ilmaisevat käsittelyn eli suojelun keskimääräisen vaikutuksen asuntojen hintoihin. Rakennussuojelulla ei siis ole hintavaikutusta tämän tutkimuksen perusteella. Tutkimustulosta ei voida yleistää muualle, se pätee vain tutkimusalueella. Ajallista vaikutusta ilmaisevien Wild Cluster Bootstrap-estimoitujen dynaamisen DID:n jaksokohtaisten estimaattien 95% luottamusvälit kasvavat laajoiksi. Käsittelyn vaikutuksesta kertovien käsittelyn jälkeisten jaksojen T+1–T+4 estimaatit vaihtelevat 10% ja -10% välillä. Luottamusväleillä voidaan arvioida, kuinka luotettava populaation parametripisteestimaatti on. Tässä tutkimuksessa laajat luottamusvälit siis ilmaisevat epäluotettavia estimaatteja, joiden perusteella ei voida tehdä tarkkaa tilastollista päättelyä. Esiintyvä epätarkkuus voi johtua pienestä otoksesta tai laajasta hajonnasta tai niistä molemmista yhdessä. Toisaalta luottamusvälien hajonta jättää epäilykseen heterogeenisesta hintavaikutuksesta, eli voisiko jokin tutkimuksessa kontrolloimaton muuttuja, kuten rakennuksen tulevat remontit, yhdessä suojelupäätöksen kanssa vaikuttaa hintaan aiheuttaen laajat luottamusvälit. Oppimistulokset ovat seuraavia. Jotta pystyin suorittamaan tämän diplomityön, minun piti perehtyä tilastotieteeseen ja ekonometriaan itsenäisesti. En ole siis ennen tätä työtä perehtynyt ollenkaan empiiriseen tutkimukseen, eli tutkimukseen, jossa hyödynnetään tilastoja, jotka perustuvat havaittuun aineistoon. Luin siis tilastotieteen käsikirjan, The Effect Bookin ja Econometrics of Dummies-kirjan, ja lisäksi perehdyin estimointimenetelmiin, joita olivat lineaarinen regressio, johon perustuvat sitten 2 kertaa 2 DID ja myös dynaaminen DID. Näissä molemmissa DID-malleissa piti käyttää myös sitten näitä kahdensuuntaisia kiinteitä vaikutuksia. Ja siihenkin oli sitten perehdyttävä. Tämän lisäksi piti perehtyä Wild Cluster Bootstrap-estimointiin, johtuen tämän käytetyn tutkimusaineiston vähäisistä klustereista. Jotta tilastollista analyysiä voi tehdä, pitää osata käyttää myös tilastoanalyysiohjelmaa. Itse opiskelin tilastoanalyysiohjelma R:n käytön täysin itsenäisesti senkin. Kaikkihan nykyään löytyy netistä. Tässä esityksessä käytetyt lähteet on lueteltu tässä. Myös näitä lähteitä sovellettiin itse diplomityössä. Täten päätän esitykseni. Kiitos katselusta.